Mongolian eteläosassa sijaitseva Gobin autiomaa on yksi maailman suurimpia aavikoita ja mystisimpiä matkakohteita. Viikon aavikkoretkelle mukaan tarvitsee tulkin, ammattikuljettajan, nelivetoisen auton 2 polttoainetankilla sekä paljon ruokaa ja juomaa. Gobissa ei ole autoteitä, vaan ainoastaan pelkkiä suuntia. Risteykset tunnistaa haaraantuvista renkaanurista ja joskus tienä saattaa toimia pelkkä pelottavan kapea kanjoni. Välimatkat tuntuvat äärettömän pitkiltä, koska neuvostovalmisteisen Jaz-jeepin takapenkillä pomppiminen vastaa monen tunnin huipuista pyöritystä. Kilometreistä ei puhuta, koska se tuo huono onnea, mutta pääkaupunki Ulaanbaatorista Gobille ajaa 2 vuorokaudessa. Matkalla autiomaahan pysähdyimme Mongolian muinaisen pääkaupungin Karakorumin raunioille, jossa Džingis Khan aikoinaan hallitsi suurvaltaansa. Maan ensimmäinen buddhalaisluostari toimii edelleen täällä muurien suojassa, vaikka yli 60 temppelistä vain 3 on säilynyt ehjinä Stalinin puhdistuksen ajoista. Vuoret alkavat madaltua, mitä lähemmäs Gobin autiomaata saavumme. Lopulta maasto on niin tasaista, että horisonttiin alkaa ilmestyä väreileviä kangastuksia. Kansantarinan mukaan Mongolian hiekkaisessa maaperässä majailee kuoleman mato, joka voi tappaa uhrinsa pitkänkin matkan päästä myrkkyä sylkäisemällä. Kuin tyhjästä näköpiirimme ilmestyy valtava hiekkadyyni. 12 kilometrin levyinen hiekkamuodostelma kiemurtelee miltei 100 kilometrin matkan ja kohoaa yli 200 metrin korkeuteen. Viikon aikana sää vaihtelee polttavasta kuumuudesta jäätävään kylmyyteen. Keskellä autiomaata löydämme kallion uumenissa solisevan salaisen lähteen. Vettä lusikoidaan pienestä kolosta suoraan silmiin, koska sen uskotaan parantavan näköä. Gobin autiomaassa paimentolaisperheet asuvat jurtissa ja elävät kiertolaiselämää vuoden aikoja seuraten. Kameleiden kasvatus on yksi pääelinkeinoista Gobilla. Erään juurtan pihassa meitä on vastassa surkea näky. Pienet kamelit on köytetty maahan ja ne ulisevat sydäntä särkevällä äänellä. Miksi ne oikein itkevät? Oppaamme kertoo, että äitikamelit lasketaan aamuisin koko päiväksi aavikolle syömään. Kun ne saapuvat auringonlaskun aikaan takaisin yksinäisten pikkukameleiden luokse, ne lypsetään yksitellen samalla kun ne imettävät vauvakameleitaan. Jos vauvakamelit viettäisivät koko päivän äitikameleiden kanssa, ne söisivät kaiken maidon, eikä perheelle jäisi kamelin maitoa ollenkaan. Käymälän virkaa toimittaa maahan kaivettu reikä, jonka ympärille on kasattu näkösuoja risuista tai laudoista. Pensaan taakse ei voi mennä, koska sellaisia autiomaassa ei ole. Illalla on kuuluisa mongolialaisen barbecuen aika. Näin herkullista grilliruokaa ei ole aikoihin syöty. Ruokahalun säilyttämiseksi kannattaa yrittää unohtaa se tosiasia, että puiden sijaan kaminan liekeissä poltetaan paskaa. Emme myöskään suosittele muistelemaan, mistä sängyn alla säilytettävät lihat ovat peräisin. Keskellä autiomaata sijaitsevat liekehtivät kalliot ovat yksi merkittävimmistä dinosaurusfossiilien kaivuupaikoista kautta historian. Tarinan mukaan suuri hiekkamyrsky yllätti hirmuliskot ja ne hautautuivat meren pohjamutiin luhistuvien hiekkakiviseinämien alle. Aidon dinosauruksen fossiilin tunnistaa siitä, että kieli tarttuu luun pintaan kiinni. Kuljemme kaivuupaikalta toiselle kiviä lipoen ja analysoiden. Välillä Gobin autiomaassa tuntuu, kuin olisimme matkustaneet toiselle planeetalle. Niin mystinen matkakohde on kyseessä.